Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä näytän, kun mä teen tallihommia vähän niin kuin päivätallin, niin iltatallia mä en varmaan vielä tee. Joten ekana mun pitäisi varustaa yksi heppä yhdelle tuntilaiselle. Ja niin, pitäisi pitää 1 tunti, niin eiköhän mennä. Eli mun pitäisi varustaa tuolta tuisku. Se on toi millä on valkoinen pää. Eli se pitäisi jakaa riimuun ja riimuhan on ihan tossa lähellä. Ja mähän siis varustan Millalle hepan. Nyt on tuisku hoitopaikalla ja ekana mä otan siltä loimen, sit mä otan harjapakin ja haen suitset. Tänään otan mä kyllä satulankin, koska ei tänään kyllä mennä ilman satulaa, niin joo. Sitten mä vien tän loimen varustehuoneeseen ja otan sieltä samalla satula ja suitset. Noniin, tuisku, sori, että sä jouduit odottaa. Ja sit vaan pitää hakea harjapakki ja se on varmaan ponitallis. Oikeassa olin, harjapakki löytyi ponitallis. Noin ja tules nyt. Noin. Mä otin täällä se pehmeä harjan. Mä en varmaan kuvaa, kun mä harjaan tuiskun, joten juu. Noin, harjapakki meni kiinni. Tämä on vähän ongelmallista. No, ja harjapakki kiinni. Ja harjapakki pois tieltä. No, sitten satula. Ja satula. Noin. Nyt satula vähän varmaan kiinni. Ja sit suitset. Noin. Sit vaan pitää ottaa, että Milla tulee. Mennään jo kentälle odottamaan sitä. Enkai mä oon myöhässä, niin please sano, että mä en oo myöhässä. No, et sä myöhässä oo, just äsken sai varustettua tuiskun sulle. Joo, kiitos. Mä käyn hakee jakkaraa. No. Ja
selässä. Sitten vielä, jalkkarit pitää säätää. Anni. No mitä? Eiks mulla ollut millään valmennuksen pitovuoro? Eiku, oi niin, ihan sul olikin. Nythän mä voin tehdä enemmän näitä tallihommia, tästä videosta tulee kiintoisampi. Joo, eipä mitään. Ota vaan millä ohjat tuntumalle. Juu. Mä nyt alan pitää tuntia. Noniin, millä? Kävele vaan kenttään. Joo, mä voisin viettää jakkaran. Sitten laitetaan hepoille loimet, kellä ei oo. Kukakohan on oikein saanut Dumlelta loimen pois, tai sit Dumle on ite ottanut. Dumle, miksi sulla on loimi pois? No mä tiedän. Joku vaan otti sen pois. Eli se varmaan olit siinä. En ollut. Miksi mä ottaisin mun kauniin loimen pois? Sitä mä en ihmettele. En toki niin. Just. No et kai sä sit tarvikaan loimea. Kai sä pärjäät. Kylmä, laita loimi, kylmä. Se oli aikamoinen sekasorto saada Dumlelle loimi. Loimi pois. Dumle, mikä sitten itse halusit loimen, mut sitten haluat sen pois? Et saa kysyä multa mitään. Haluatko sä, että minä puren sua? No jaaha, en halua. Onpas hyvää heinää. Aina tää katossa on niin. Hyi, tää loimi on ihan tyhmä. Mulle on laitettu väärä loimi. En mä kyllä oo mikään pikkuvarsa enää. Kyllä toikin olis käynyt, mut väärä väri vaan. Mennään tänne nurkkaan. Ouch! Mä voin nukkua tässä näin. Milloinkohan näitä tulee niistä maastoista kisoista? No, mutta tämä video on jo kestänyt sen verran pitkään, niin on aika sanoa heippa! Heippa! Tilaa kanava! Typpydyppydy! Laittakaa muuten kommentteihin, että mitä videoita te haluatte. Ja että haluatteko te vaikka jotain haasteita, maideita, jos ei lähde kommentit pois, niin laittakaa sitten sellaisen shorts-videon, missä on kommentit päällä, että laita videoehdotus ja sitten siihen, että minkä videon sä haluaisit, että me täällä kuvataan. Voi olla hevosaiheinen tai sitten ihan ratsastusvideo tai tälleen, mutta moi!